Me päätettiin hetken mielijohteesta tutustua Convoy Finlandin Facebook-sivustoon, ja se on nyt tuossa 4.2. perjantaina tapahtuva mielenosoitus, missä tukitaan tiet rekoilla, autoilla ja ties millä. Ja siellä aiotaan vastustaa bensan hintojen nousua, eli halutaan bensan hinnat alas ja sitten kaikki koronarajoitukset pois. Ja ne, jotka on pysynyt kärryillä, niin on ehkä huomannut, että siellä on aikamoista sekoilua siellä Convoy Finlandin puolella. Ja me päätettiin mennä katsoa, että minkälaista sekoilua siellä Facebookin puolella on. Mitäs meiltä tulee löytymään siellä? No, aikamoista sekoiluahan tähän on. Mm-hmm. Ja mä en edes halua katsoa, että ketä mun kavereista esimerkiksi on tässä ryhmässä. Olisiko se noloa vai? Mua alkaisi ahistaa se, jos mä tietäisin, että ketkä jotenkin symppaa tätä. Toisaalta itse olen myös tässä ryhmässä ihan vaan siellä soluttautumismeiningissä. Niin. Mutta täällä on tämmönen siis eilen laitettu, että käykää joutessanne allekirjoittamassa tämäkin. Liittyy kiinteästi meidän ralliin. Ja tässä on kansalaisaloite hallituksen epäluottamuslauseelle. Ja 106 kommenttia. Mä en edes halua avata noita kommentteja tässä kohtaa. Ja tästä tulee mieleen, että on Annika Finland admin. Ja siis tästä on nyt ollut vähän keskustelua, kun esimerkiksi semmoinen hieno tyyppi kuin Body oli sanonut, että Annika Finland kuulostaa ihan siltä, että se voisi olla Suvi Auvinen, tämmöinen anarkisti Suvi Auvinen, koska täällä on jonkun verran epäilty, että tämä on jonkunnäköinen false flag tai muu mahdollinen peiteoperaatio, missä on elokapina, antifa ja anarkistit mukana. Et mä nyt en tiedä, Annika Finland on vielä tuolla adminina, ettei häntä ainakaan potkittu pois tämän Podin paljastuksen jälkeen, mutta melkoista sisäistä riitelyä on kyllä siellä. Sami Vesamo on selkeästi joku niinku näitten silleen niinku pääjehu. Hei, siellä on muuten jotain tiedotusliikenteeseen lähtevillä. Minkälaisia neuvoja siellä on? Kutakin letkaa johtaa rekat. Mm-hmm. Kulje letkassa, älä lähde soolelemaan. Varaudu istumaan ja hitaaseenkin vauhtiin sekä pitämään ohitushalut kurissa. Havaittujen tukikarnevaalien suluissa silloilla kautta rampeissa aikana saa hidastaa vauhtia merkittävästi, tööttäillä ja pitää meteliä. Kuulostaa ihan siltä, kun mä lähden baarista himaa. Joo, aika perusmeininki. Joo, jotain muuta kaikkea. Mut ihan pidä riittävät turvavälit maanteille. Ne vastustaa koronarajoituksia, mutta ne pitää itse turvavalle. Checkmate. Mutta hei, mä kiinnostaa nämä kommentit täällä. Mitäs nämä mahdollisesti spekuloinut tuosta huomisesta? Ylihuomisesta. Niin, ylihuomisesta. Päästättekö ambulanssit ja paloautot blogista läpi? Ratikkakiskot pidetään vapaana ambulansseja varten. Ratikkakiskot. Niitä pitkin ne ajaa muinakin aikoina keskustassa. Hieno juttu. Pahoin pelkään, että tämä tulee olemaan haasteellista. Niin paljon asiatonta räyhähenkeä havaittavissa. Nuo räyhähenget on trolleja, jotka eivät kuulu konvey-henkeen kautta porukkaan ja tullaan poliisin avulla poistamaan välittömästi, jos edes oikeasti tulevat paikalle. Yrittävät nyt ainakin somen välityksellä sotkea koko homman parhaansa mukaan. Joo, se on. Kyllä niin kaikki, jotka on ongelmallisia tyyppejä, tuolla on trolleja. Ne ei koskaan tajua, että ne voi ehkä olla ihan niitä omia siellä. Hyvä Suomi! Ihan niin kuin torille menon meininki. Mm-hmm. Toivottavasti epäonnistuu, jota viherväli vasemmistokommunistit poistuu. Hallituksesta. Hallituksesta. Kyllä. Onko näin? Mitä veikkaat, että Helsingin kokoiseen kaupunkiin, niin kuinka monta rekkaa voisi niin kuin semmoisessa niin kuin tosi optimistisessa maailmankuvassa ja ajatuksessa tulla perjantaina?
Mulla on hankala arvo, kun mulla ei mitään hajua, että mikä on ylipäätänsä Suomen niin rekkaliikenteen koko, että kuinka paljon tämä rekka ylipäätänsä pyörii. Että, tota. Ja kun meillä ei ole, tai siis ne on yksityisessä omistuksessa ja ne on niin firmojen rekkoja, niin, siis, niin ei ne lähde mistään tuolta Suonenjoelta ajamaan tänne Helsinkiin. Mun on muutenkin vähän mahdoton arvioida siis senkin kannalta, että kun tota, noi rivit on rakoillut niin paljon, niin siis se voi olla mahdollista, että siellä ei ole ketään perjantaina. Tai siellä on joku muutama surullinen sielu. Että tota, ihan mahdoton arvioida, että jos näin paljon ei olisi ollut tuota rivien rakoilua ja ihmiset luulee, että se on salaliitto ja muuta kaikkea tällaista, niin kyllä ne varmaan olisi saanut mobilisoitua, koska kyllä noihin koronavastaisiin mielenosoituksiin on kuitenkin saatu, koronatoimien vastaisiin mielenosoituksiin on saatu kuitenkin jotain tuhatkunta ihmistä. Mutta se on ihan eri asia lähteä jollain rekoilla autoilla tukkimaan jotain katua, kun saada ihmisiä vaan paikalla. Että me tuonne stadin kaduille oikeasti voisi joku tyli maksimissaan vaikka 100 rekkaa lähteä PK-seudulta. Ja niin kuin Etelä-Suomesta tyyppisesti, mutta ei sinne lähde niin kuin mistään helvetin Joensuusta niin mikään rekka ajamaan niin kuin sen takia. Mutta sekin tarkoittaa, että se voisi tarkoittaa 200 ihmistä niin kuin tavallaan rekkojen lisäksi. Että jos rekkaa pitää kuitenkin aina vähintään yhden ihmisen ajaa, ja jos jokaisella olisi kyydissä yksi tyyppi, niin sitten se olisi niin kuin 200 ihmistä. Meillä voi olla hyvä tämmöinen analyysistudio täällä, että tämmöinen urheiluanalyysi, että miten paljon jos tulee 5000 tykkäjää tälle videolle, niin sitten me Juhan kanssa livenä tätä analysoidaan. En mä kyllä jaksa. En mäkään, että mullakin on perjantaina muutakin tekemistä. Vähän hengennostatusta. Oho, countrymusa ja meidän ralli kuuluu erottomasti yhteen. Alanama herra. Siellä on taas Annika Finland nostettamassa, joka on todennäköisesti siis Suvi Auvinen nostettamassa ryhmähenkeä. Eihän ollut. Ei kun niin onkin. Niin Annika Finland, kun se on se meidän Suvi Auvinen. Kyllä. Hengessä mukana tein omiin takkeihin merkit. Nämä lipun korkealla kaikki paikan päälle lähtee. Näin, ei noin niinku huonottoa. Mä olisin olettanut jotain semmoista vähän niinku tein itseä säästin meininkiä. Eikö mutta toi vähän ole silleen tein itseä säästin? No, mutta ei, toi voisi olla mun mielestä paljon huonompi. No, mä nähnyt paljon huonompaa. Oho, nyt on taas Caps Lockilla kirjoittanuttu. Suunnittelutiimen kesken sovittu, että kaikki ratikkakiskot ja myös jalkakäytät on jätettävä tyhjiksi, että pääsee ambulanssit kulkemaan. No kiitettävää se on kyllä sitten ainakin, että ne sen huolehtii. Trump-meininkiä oli siellä. Tämä nyt on vielä, mitä? Mitä ottaa mukaan? Mitä pitää ottaa mukaan? Esim. Lämpimiä vaatteet, ruokaa, vettä ynnä muuta sellaista. Joo, se on ihan tiivistetysti hyvä kertoa sitä, mitä kannattaa ottaa messiin. Kun kävisi samalla kippaamassa tämä haisevaa lantaliejua eduskuntatalon portaille? Mun märkä päiväuni on ollut jo jonkin aikaa, tuskin olen ainoa. Jälkeen näköjään tuota, siis, tämmöinen koprofiili. Mulla on tosi niinku erikoisia märkiä päiväunia itselläni. Mutta ei ole kyllä niin koskaan ollut sen ulos, että eduskuntatalon portoille. Kinkshamaat se ihmisiä, joilla on sellainen fetissi. En todellakaan kinkshamaa ihmisiä niin siitä, että millään tavalla. Mutta tämä on silleen niin mindblow itsellekin, että, niin kuin, että, niin, että joku voi oikeasti kiihottua myös tosta. Joo, siis se on ihan olemassa oleva asia. Ulos eduskuntatalon portaille. Niin, kiihotuksen kannalta. Mua itse asiassa kiihottaa vähän. Mutta tähän on kommentoitu, että mitä? Mitä vittua? No mä voidaan puhua sitten myöhemmin. Täällä on kommentoitu, että niinku, mikä teit vaivaa, kun sen paska ja kusen siivoaa sieltä hallitusko. Perusduunari, huhu, hyvä pointti. Niin, toisaalta työtä lisäävä niinku, toiminta. Järjestätkö sitten kaasunaamarit ensimmäisen Mannerheimin tiellä pysähtyneille? He eivät varmaan montaa tuntia lantalia junhaa, jos se jaksa olla. Toikin on hyvä pointti. Täällä on ihan hyvää tämmöistä niinku, strategista keskustelua kyllä sillä lailla. Täällä oikeasti on mietittykin. Jokainen rusentas oman. Sekin on hyvä pointti. Mä mietin, että jos siinä olisi rivi kaikkea, niin Convoy Finlandin tyyppejä paskalsi eduskuntatalon portailla. Se voisi olla oikeasti ihan mun mielestä vaikuttavaa. Hei, voisiko muun TV tehdä semmoisen kiitos ryhmään pääsystä. Joo, mä olisit kommentoimassa. Tämä on kyllä hienoa, että terveisin. Hän on joku HUSin työntekijä, joka sai eilen puhelun, että ensi viikolla ei asiaa töihin ja palkanmaksu katkeaa myös. Tämä ei jättää. Hallitus tulee kaatumaan ja me ryhmäläiset tehdään se.
Linkki TikTok-videoon. Hienoa. Vähän kommentteita on tullut. Kuunnelkaa tämä. Järkytyin, vaikka olen tiennyt lähes 2 vuotta Marinin ja hallituksen tavoitteet. Marin, tulet joutumaan rikostuomioistuimeen. Yksin et sinne joudu. Kaverissa saat mukaan Kiurun, Niinistön, THL. Nimiä on monta. THL on hieno nimi. Olette häpeäksi Suomelle, et koskaan tule voittamaan tätä taistelua. Et koskaan. Minkälainen ihminen on valmis luopumaan omasta kotimaastaan? Et olekaan ihminen, olet hirviö. Oho, siinä on aika kova roosti itse asiassa. Kovempi roosti kuin äsken. Niin. Niille, jotka epäröivät lähtöä, älkää pelätkö, autolla ruuhkaan kiinni jääminen ei ole rikos. Ensinnäkin matkustaminen ystävän luo tai katselemaan maisemia on rikos. Olisiko hyvä se elokapina, jos sulle... me ollaan vaan nyt kävelemässä tai semmoilla vähän ruuhkaa tullut tähän keskelle katuun. Että... Niin. Mutta mä toisaalta niin toivoisin, että se olisi rikos. Niin sekä se rekalla ensinnäkin ajaminen, että toisaalta myös se istuminen. Aa. Oho. Et, siis siinä mielessä... Niin kuin, että kun tässä just haetaan sitä, että tämä ei ole rikos, mitä me tehdään nytten näin tällä tavalla, niin jos se olisi rikos, niin se olisi tavallaan niin kuin coolimpaa, että ne rikkoo niin kuin lakia. Siinä on pointti, joo. Tässä on myös, täällä on myös kerrottu 5 miljoonaa vastaan muutama ämmä ja soijapoika. Ei pelkoa, me hoidetaan vapaus takaisin, sen luoja meidän se puolella on. Aina. Rakkaus voittaa. Et, onko se Petrus Pennanen, joka kertoo, että rakkaus voittaa? No, se on kyllä Petruksen käsialat kuulostaa. Ehkä toi on muuten Petrus. Se on niin kuin, sekin on myöränä tuolla. Tätä ei sit saa kertoa muuta kenellekään. Mä oon siis Antifa Oyn varapuheenjohtaja. Me ollaan kyllä mukana tässä Convoy Finlandissa. Ihan kukaan ei olisi tiennyt. Niin. Mutta älkää kertoko siellä kommenttisektiossa kellekään. Älkää taipuko, älkää tehkö kompromisseja, älkää antako periksi. Siellä on hyvät huutolauseet. Ah, siellä on myös jotain kanadalaisia, selkeästi. Jep. Love from Canada. Mä itse asiassa tiedän, onko joku vääntänyt jotain niin kuin Kanada-meemeä. Siis, kun Tässä on joku tämmönen, mihin on laitettu avokadotausta. Niin oli. Se on varmaan joku salaviesti. Se on selkeästi joku antifa-anarkisti. Ihan salee. Se on varmaan sovi alvinen, koska sehän on vegaani. Niin, just näin. Päivän selvä. Mulla Sanna ja sen konklaavin naamasta tämä suonti nyt osa kätyreistä hankkiutui hätäpäissään paksuksi ja piiloutui kulisseihin tajuttuaan todellisuuden. Ihan hyvät syyt mennä. Siis mä oon oikeasti sanonut sitä, että niin kuin esimerkiksi kun mä oon tämmöinen niin hyvin naisvoittainen hallitus, niin tämä hallitus tulee pysymään koossa ihan ainoastaan sen takia, että ne jää vaan vuoron perään äitiyslomalle. Se on hyvä taktiikka. Niin, minkin mielestä. Mä voisin jopa harkita niin kuin lasten hankkimista sen takia. Olen sata varma, että Kiuru ei ole raskaana. Muutaman kuukauden päästä tiedetään, että mitä on saanut valitettavan keskenmenon. Täällä on hyvää spekulaatiota hallituspoliitikkojen raskauksista. No niin. Mutta mä en tiedä, kukaan ei valinnut vielä siitä, että, niin kuin, että Kiurulla olisi joku saatanan lapsi, koska joku löysi sen yhteyden, että Kiurun mies on joskus aikaisemmin ollut jossain heavy-yhtyeessä kitaristina, joten Kiuru on satanisti ja ne palvoo saatanaa, niin sitten se lapsikin on mahdollisesti saatanan lapsi. Tämä oli tämä ketju. Mutta kuka ei sitä esille vielä? Mä en tekisi mieli kommentoida se, että hei kai te tiedätte, että Kiurulla on tulossa paholaisen lapsi sieltä. Mikä vitun kuva tämä? Viimeinkin ministeri raskaan. Mä ajattelin, että vittu mä tähän hallitukseen yksin jää. Mä sen on Haavisto raskaan. Joo. Nyt on kyllä niin boomer-mäjä, mikä ollaan voi. Ja kukaan ei pukeutunut noin myöskään niin kuin silleen vuoden 2005 jälkeen. Mä oon edelleen sitä mieltä, että on yllättävän paljon tyylisempää, mitä mä oon nähnyt highlightteja, eli Telegramissa, koska ne on ollut kaikista hienompia kuin niiden salaisissa Telegramissa, niin porukka on vuotanut jotain semmoisia, että ne on budjetoinut jotain kaljarahoja itsellään sillä, että joo, mulla on 50 varattuna, että sen verran kaljarahaa ja sitten tietenkin kun mä oon kännissä, niin poliisi ei voi vaatia mun ajaa sitä autoa pois. No, täällä on 5 päivästä ollut joku myyrä, Annika Finnulla, että jos joku mode ilmeisesti teki täällä myyrän työtä ja poisteli täältä porukkaa, niin joudui nyt valitettavasti poistamaan modeoikeudet lähes jokaiselta modelta. Hyväksy nyt modeiksi vaan sellaisia, jotka oikeasti tiedän tai tunnen jostain.
tai joku tuntemani henkilö tuntee ja oikeasti suosittaja, jotka on varmuudella luotettavia. Tämä on ikävää niitä modeja kohtaa, jotka eivät tehneet myyrän työtä, mutta ne keksivät muutakaan ratkaisua. Se on itse asiassa ihan hauskaa, koska siis niinku tämmöisiä äärioikeistolaisia mestoihin on aika helppo soluttautua. Niin, mutta sitten se on mielenkiintoista, niin se ei mene toisinpäin, koska mä näen kilometrin päähän aina, kun joku äärioikeistolainen yrittää soluttautua johonkin omiin juttuihin tai muihin. Että ne on sillä vähän sillä mitä sitten, mä tykkään tosi paljon homojen oikeuksista, tyyliin tulee kirjoittaa kommenteista sillä bänniissä, koska niin kuin, että se on mun mielestä huvittavaa, että äärioikeistolla on hirveä vaikeus yrittää esittää vasemmistolaista, mutta vasemmistolaista on aika helppo yrittää esittää äärioikeistolaista. Tai ehkä ne ei niin kuin halua esittää vasemmistolaista, vaan ne haluaa esittää semmoista niin kuin solidaarista, että hei, kyllä minäkin tunnen kaksi homoa tyyppisestä. Ne tekee sitä, mutta siis niillä on ihan selkeitä semmoisia soluttautumisyrityksiä, että ne on siis tietysti laittanut niiden profiilikuvaksen Antifa-lipun tai just jotain kommunismijuttuja tai jotain tällaisia. Se on tosi hämmentävää. Joo, niin siis se on vain jotakin surkuhupaisaa aina, kun ne yrittää tehdä sitä. Ne tekee Twitterissä esimerkiksi sitä paljon. Ne niin kuin lisäilee kaikkea vassareita siellä ja muuta, mutta sitten niiden profiilissa lukee tyyli just jotain tämmöisiä, että tykkään homoista. Joo. Täällä ei ainakaan vielä mitään spekulaatiot tullut vastaan tästä antifasta ja anarkista, ja sitten hallitsisi tätä touhua. Niin. Yksi meidän IT-taitoinen mode on selvitellyt tämän aamun aikana tätä asiaa. Näyttää siltä, Facebook itse heittää käyttäjä pihalle, ei kukaan modeista. Ja vielä caps lockilla, että Facebook itse heittää käyttäjä pihalle. Niin mä mietin kyllä, että niinku, koska jos miettii, että niinku nämä ihmiset, jotka on modeina ja muuta tämmöisissä ryhmissä, niin ne kyllä jakaa ihan tosi paljon kaikkia koronatotuuksia niin sanotusti, niin Facebookhan seuloo niitä. Ja aika monesti ne on myös feikkiprofiileja ja kaikkea tällaista, niin mä en ehkä ihmettele, että Facebook on poistanut niitä. Mutta tultiinko mihinkään niinku lopputulokseen tässä asiassa? Oliko tämä niinku Facebook-ryhmä, niinku, saatiinko me tästä enemmän vai veikö tämä vaan meidän? Mä ehkä ajattelen, että tämä vei meidän aikaa enemmän kuin tämä niinku antoi varsinaisesti. Mutta. No siis niinku keski-ikäisten politiikka-ajat on niinku vaan se, mikä tässä tulee mieleen. Niinku tämmöistä lukee aika paljon, kun aina kun boomerit menee nettiin tekemään politiikkaa. Et siis, ja ihan täysin ikähomma, että heti kun sitä yli 40, niin sä alat olla tämmöinen. Ei ole mitään poikkeuksia. Tai 35 oikeastaan. Minkä ikäinen sä olitkaan? Mä oon 29 vielä. Yes. Yksi ainakin mitä tekisi mieli tehdä, olisi just niin kuin laittaa jotain, en mä tiedä, alastonkuvia tai jotain muita tonne täyteen. Ai sun alastonkuvia? Joo, mun alastonkuvia esimerkiksi. Mm. Mun nännin nuolemiskuvia tai jotain muuta. Mulla on siis kyllä tuolta katsia. Porukalta varmaan tykkäyksiä tulisi. Mm, se kyllä voisi olla. Me ollaan nyt selattu tässä Juhon kanssa tätä Facebook-sivua. Ja aika sakeata meininkiä on ollut. Mutta yllättävän tylsää myös toisaalta. Juho, millaiset fiilikset sulle jäi? No tästä. Periaatteessa vähän vaan niin kuin keski-ikäisten politiikkaa suurin piirtein, ei mitään sinällään uutta, mutta kokonaisuudessaan ei tämä Facebook-sivu, niin tuo on ollut aika hienoa sekoilu, että mä odotan nyt innolla perjantaita, että mitä silloin tapahtuu. Kyllä, juurikin näin. Perjantaihin siis, rakkaat katsojat. Tässäkin tämmöinen lentosukka.